Aloittelen tätä tuntia muutamalla jakeella täältä Johanneksen evankeliumin luvusta 8, jakeesta 31 eteenpäin. Varsin tuttuja sanoja. Niin Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen. Jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsia. Ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. He vastasivat hänelle, me olemme Abrahamin jälkeläisiä, emmekä ole koskaan olleet kenenkään orjia. Kuinka sinä sitten sanot, te tulette vapaiksi? Jeesus vastasi heille, totisesti, totisesti, minä sanon teille, jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Mutta orja ei pysy talossa iäti, poika pysyy iäti. Jos siis poika tekee teidät vapaiksi, niin te tulette todellisesti vapaiksi. Sanoin, että nämä ovat hyvin, uskoisin monille, tuttuja sanoja. Ja kumminkin, kun ajattelin tätä teemaa, jonka tähän ensimmäiseen tuntiin koin, että taivaallinen isä nosti näitä päiviä ajatellen, niin en päässyt tämän tekstin ohi. Olkoon, että se on niin tuttu. Katsokaa, me luemme usein tämän tapaisia sanoja ikään kuin liikaakin muistaen, mitä siinä sanotaan, on tämän me tiedämme. Vähän samalla tavalla kuin tässä juutalaiset huomaa, joista sanottiin, että he uskoivat häneen. Niin kumminkin olivat tietyllä tavalla siinä kaikkein tärkeimmässä asiassa, mitä heihin tulee ja heidän vapauteensa, todelliseen vapauteensa. Niin sillä tavalla niin pielessä, että kun Jeesus alkoi puhua siitä, mikä todella ihmisen tekee vapaaksi, niin he sanoivat, että pitäisikö, että tämä tällainen nyt on. Me ollaan Abrahamin jälkeläisiä, ei mitään orjia olla. Joku voisi tänä päivänä, tämän päivän Ruotsissa tai Suomessa sanoa sillä tavalla, että mitäs puhetta tämä tällainen on. Ei me kenenkään orjia olla, me kuulutaan siihen ja siihen Herran seurakuntaan. Ja kuitenkin voisi olla niin. Ajatelkaa ystävät. Kuitenkin voisi samalla olla niin, että juuri sen ihmisen sydämessä se todellinen vapaus, josta Jeesus puhuu, olisi kaukana siitä sydämestä. Ja koen nyt, ystävät, että taivaallinen isä on tuonut meitä näille talvipäiville sitä varten, että hän toivoisi tämän ajan keskellä, jossa niin moni asia pyrkii kahlitsemaan sitä oikeata, nyt korostan sanaa, oikeata vapautta Herrassa. Ei sitä lihan vapautta, vaan sitä oikeata vapautta Herrassa. Niin taivaallinen isä on koonnut meidät tänne, koska hän haluaa, että me saisimme juuri tämän ajan keskellä omistaa kukin tykönämme sen vapauden, jotta me saisimme iloisin ja rohkein sydämin elää näitä päiviä, jotka ovat Jeesuksen omille kaikkea muuta kuin helppoja päiviä. Me tiedämme sen. Mitä Jeesus siis oikeastaan kiteytettynä sanoi tässä? Mikä tekee vapaaksi? Jos te pysytte minun sanassani, te olette minun opetuslapsiani. Ja sen kautta te tulette tuntemaan totuuden, ja se totuus tekee teidät vapaiksi. Ja kun se ei mennyt jakeluun näille ystäville, niin Jeesus alkaa puhua siitä, mikä ihmistä sitoo. Ja yhtäkkiä tullaankin siihen uskon ydinkysymykseen, eli siihen, mistä nykypäivänä ei puhuta enää ensinkään, nimittäin syntiin. Se on synti, mikä pitää ihmisen vangittuna. Ja oletteko huomanneet, minä tulen tähän ehkä tänään vielä hiukan uudestaankin, niin miten nopeasti sielun vihollinen on laatinut meille sellaisen kulttuurin, joka opettaa, että ihminen on silloin vapaa, kun hän saa tehdä, mitä hän mielii. Ja sillä tarkoitetaan silloin sitä, että hän saa tehdä sitä, mitä hänen vanha ihmisensä mielii.
Nyt Jeesus sanoo kuitenkin, että se on varma tie orjuuteen. Ja siitä orjuudesta ei päästä milloinkaan ulos, ellei tulla siihen, mihinkä tässä tunnissa haluan viitata. Eli sen Jumalan sanan totuuden koskettavaksi ja sen niin kuin, lähelleen vetämäksi niin, että me emme torju sitä, vaan se saa todellakin ihan sydämen sisimpään asti astua meidän elämäämme ja tehdä siellä sen työn, mitä varten se lähetetään. Mikä siinä Jumalan sanassa ja siinä totuudessa sitten on niin erinomaista? Kuinka juuri se Jeesuksen sanojen mukaan tekee ihmisestä vapaan? Se on, ystävät, niin, että se Jumalan sanan katoamaton, muuttumaton totuus paljastaa totuuden meistä. Nyt me ajattelemme usein, ja tämäkin on semmoinen aika jännä näköharha, me uskovat ajattelemme usein sillä tavalla, että kun me olemme uskossa, niin kuin tässä nämä ystävät, heistä sanottiin, näistä juutalaisista, että he uskoivat Jeesukseen. Ja kumminkaan eivät halunneet tulla sen hänessä olevan totuuden koskettamaksi. Niin me uskovat voimme tänäkin päivänä ajatella sillä tavalla, että me tiedämme kyllä sen totuuden ja meillä on se taivas tie. Ja ikään kuin se olisi niin, että se Jumalan sana on tarkoitettu siihen, että kumpa nuo maailman ihmiset, jotka eivät ole vielä pelastettuja, tulisivat kohtaamaan sen jumalallisen totuuden. Toki se on selvää, että he tarvitsisivat sitä kipeästi, mutta kuulkaa, kun viime aikoina on taivaallinen isä ainakin minulle puhunut uudestaan ja uudestaan kuukaudesta toiseen. Ja mä luulen, että se ei ole sattuma, vaan se on jotakin, joka on juuri tähän aikaan annettua. Niin siitä, että meitä uskovia koskee se. Meistä sen on lähteminen. Meitä koskee se, että juuri meidän pitäisi tulla päivittäin Jumalan sanan totuuden eteen. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että meillä ihmisillä on, uskokaa minua uskovinakin, voi että meillä on niin siloinen kuva itsestämme. Jos me nyt jossakin viljelemme sitä Jumalan sanaa, niin kyllä me vielä sen osaamme, että mitä se sana niin kuin muista ihmisistä puhuu. Sillä kohdalla vielä joskus saattaa ihminen löytää itsensä niin hurskaan fariseuksen paikalta, että tietää, että ajatella tässä oli totuuden sana, voi että se tuollakin ihmiselle sopii ja sille ja olisipa tuokin ollut kuulemassa. Mutta huomatkaa, Jeesus ja Jumalan sana ei puhu koskaan sille ja tuolle ihmiselle, vaan silloin kun hän puhuu, se on meidän tarkoitus. Meillä on niin hyvä kuva itsestämme ja se hyvä kuva, se vääristynyt hyvä kuva, se on monesti se, joka pitää meidät sidottuna. Ihminen pelkää viimeiseen asti sitä, että tulee Jumalan sanan riisumaksi ja totuuden läpivalaisemaksi. Ja se on surullista, koska juuri sen tähden me jäämme siihen pimeään vankikoppiin, josta ei pääse ulos muuta kuin sen ihmeellisen armon kautta, että Jumala saa sillä tavalla jonkunkin sydäntä koskettaa, että ihminen ei pakenekaan siitä Jeesuksen kasvojen edestä, vaan sanoo, että tässä minä olen. Minä olen tässä sitä varten, että sinä saat tutkia läpikotaisin minun elämäni. Ja minulla ei ole mitään ennakkoarvioita siitä, että mikä on minun sydämeni tila, vaan tässä minä Jeesus olen, enkä halua lähteä pois. Ja pyydän, että sinun sanasi totuus, joka on ainoa, joka todellisesti tietää, mikä minun sieluni tämänhetkinen tila on, niin käy sen läpi. Ja näyttää sen, niin kuin Raamattu opettaa, että se on peili, joka väärentämättömästi osoittaa meille meidän sisimpämme tilan. Niin me saamme rukoilla, että se sana saisi todellakin osoittaa sen meille. Ja sitten muistetaan, mitä Jaakob kirjoittaa kirjeessään. Että me emme ainoastaan näe, mitä se peili osoittaa, mene pois ja unohda ja jatka samaa tietämme, vaan että se, mitä me näemme, niin syvälle painuu tänne sisimpään, että sitä ei voi enää unohtaa, vaan että mitä sieltä sitten näkyykin.
niin sen totuuden kanssa saamme jäädä siihen Jeesuksen eteen ja sanoa, nyt minä näin yhtä ja toista, sekä sellaista, mikä murehduttaa, että sellaista, mikä ilahduttaa. Ja tässä olen edelleen, Herra, sen totuuden valaisena. Ja rukoilen, anna sen saman totuuden nyt ruveta hoitamaan minua ja tekemään minussa työtä, niin että mikä on pois pantavaa, se todella pannaan pois, ja mikä on rakennettavaa, se todella rakennetaan, ja että se sana saa osoittaa, niin kuin siellä sanotaan sanassa, että Jumalan sana on minun jalkaini lamppu, niin askele askeleelta sen tien, jota sinä Herra tahdot minun valtaan. Minä luulisin näin, että sen tähden, että sana paljastaa meistä väärentämättömän ja lahjomattoman totuuden, sen tähden se on niin hyljeksittyä tänä päivänä. On yksi persoona tässä maailmankaikkeudessa, joka tietää, että siis Jumalan lisäksi, että aika, mitä hänen tulee, on loppumassa ja se on meidän sielujemme vihollinen. Se tietää, että sillä on hyvin vähän aikaa enää, koska Jeesus tulee takaisin. Ja sen tähden, että se tietää ajan lyhyyden, niin se toteuttaa sitä sanaa, mistä Raamattu opettaa meille, että sielun vihollinen käy ympäri, niin kuin kiljuva jalopeura katsoen, kenet hän voisi niellä. Ja se tapahtuu muun muassa sitä kautta, että oletteko huomanneet, että meiltä on jo kymmeniä vuosia viety pois se Jumalan sanan totuus. Sitä on ohennettu, sitä on käsitelty, se on ryöstetty meiltä. Tavallaan sen tilalle on tuotu jos jonkinlaista viihdettä ja kaikenlaista muuta asiaa. Ja minkä tähden? Koska saatana tietää, että hänelle ei ole mitään vaaraa siitä, että me olemme umpiuskonnollisia. Ei siitä ole mitään vaaraa. Voi me saamme harrastaa kaikenlaista, mitä mielimme, ja se voi meidän tunnelmaamme nostattaa, ja voi, meillä on niin hyvät fiilikset, että ei mitään rajaa, ja me menemme kotiin muuttumattomina, koska meillä ei ole enää sitä sanaa, joka tulee Herran sydämeltä ja kertoo meille, mikä meidän tilanne on, jotta se saisi tehdä tehtävänsä ja saattaa meidät vapaiksi. Minä sanon näin voimakkaan sanoin tämän sen tähden, että olen erittäin väkevästi ja suurella surulla kokenut jo kauan ja se vaan kiihtyy hetkestä hetkeen, miten ovela tämä tie on, miten katalasti meitä on riistetty se, mikä on Jumalan seurakunnan perusasia, juuri se totuus, jonka Jeesus Kristus meille antoi, kun hän puhui ne sanat, josta hebrealaiskirje sanoo, että ennen puhuttiin isien kautta, profeettien kautta, mutta näinä viimeisinä aikoina Jumala on antanut sen lopullisen, täydellisen ilmoituksen pojan puhuman sanan kautta, Jeesuksessa olevien sanojen kautta. Sitä ei saa antaa sielun viholliselle. Se on seurakunnan perusomaisuutta, se Jumalan sana. Myöskään sitä sanasta ei saa tehdä valikoitua sanaa. Se on ihan hurjaa, kun tänä päivänä ihan tosissaan piispoja myöten sanotaan ja kirkkokuntia myöten, että tämä ja tämä osa tästä pyhästä Jumalan sanasta esimerkiksi, niin se on nyt ehkä sitä Jumalan puhetta, kunhan sitä tulkitaan oikein, mutta sitten tämä ja tuo, se on ihmisten sanaa, se ei kuulu enää tähän aikaan. Ja huomaatteko, ihminen asettuu silloin sen pyhän sanan yläpuolelle ja alkaa mestaroida sitä. Mutta meille ei ole annettu sellaista oikeutta. Ja sinä päivänä, kun me käymme pilkkomaan tätä Jumalan sanaa, sinä päivänä me kadotamme siitä sen voiman, sillä miten sinä voit sanoa, että se sana, mikä ei nyt juuri istu meidän mielestämme tälle sukupolvelle enää, niin ei ole totta. No jos näin on, niin mistä sinä tiedät sitten, että se sana on totta, joka sanoo, että Jeesuksen Kristuksen verellä sinä olet lunastettu vapaaksi? Mistä sinä tiedät, että se on Jumalan sana? Me olemme liukkaalla silloin, kun me alamme Jumalan pyhää totuutta pilkkomaan. Joten ystävät,
Silloinkin, kun tulee sellainen Jumalan puhe vastaan, joka oikeasti pistää tähän nykyajan filosofioihin ja oppeihin tottuneen uskovankin ihmisen paikalle, jossa joutuu ehkä hiukan nikottelemaankin Jumalan edessä ja sanomaan, että minä en pystykään tätä ihan purematta nielemään, tämä käy kohti. No mutta hyvänen aika, se kuuluukin käydä kohti. Ennen vanhaa tiedettiin, että Jumalan sana on nimenomaan sellainen, jonka tehtävä on käydä kohti, mutta tänä päivänä se ei enää saisi olla sitä. Sen pitäisi olla vanhalle ihmiselle sopivaa viihteellistä sanaa, jossa saa olla lupauksia, mutta ei saa olla sitä, mikä ottaa ihmisen kiinni. Tämä tulee tänään vielä uudestaankin, se on niin tärkeä asia, mutta sanottako tämä jo tässä vaiheessa. Älä anna siis pettää itseäsi sillä, että Jumalan sanasta voitaisiin valikoida sitä, mikä sattuu sopimaan ja sitä, mikä ei nyt juuri satu sopimaan minulle, vaan muista, että vain Jeesus Kristus tietää, mikä sana kulloinkin on juuri meille tarpeen. Ja jos me kipein sydämenkin jonkun sanan joudumme vastaanottamaan, niin on paras mennä silloin Jumalan eteen ja sanoa, että tämä vaatii nyt isä jonkin verran työstämistä. Tämä kävi tosissaan kohti, mutta olet hyvällä paikalla, jos sen teet. Ja jäät Jumalan eteen. Hän ajastaan, sanotaanko, pilkkoo sen sanan sinulle sopivaksi ruuaksi niin, että sinä pystyt pala palalta sen omaksumaan ja lopulta sinä huomaat, että voi ihme ja kumma. Se, mikä tuntui ensin niin kovalta sanalta, se olikin sittenkin juuri isän rakkauden minulle mittaama sana, joka oli lähetetty ei lyömään, vaan sitomaan, parantamaan, tekemään vapaaksi. Annetaan Jumalan mitata ne sanat. Raamatussa kerrotaan meille, että Pyhä Henki, johon tässä jo tänään viitattiin, niin on lähetetty myöskin sellaisia tehtäviä varten, että kun hän kirkastaa meille Jeesuksen, niin hän myöskin samalla ilmoittaa meille synnin, ilmoittaa meille vanhurskauden ja ilmoittaa meille tuomion. Ja tämä liittyy siihen, että Pyhä Henki myöskin saattaa, niin kuin Jeesus sanoo, meidät kaikkeen totuuteen. Mutta kuulkaas tänä päivänä, kun te kuuntelette vaikka jotakin kristillistä kanavaa tai niitä puheita suurelta osalta, mitä tänä päivänä pidetään, niin kun puhutaan hengestä ja siitä puhutaan paljon, niin ei koskaan oikeastaan puhuta siitä, että Pyhä Henki saattaa meidät kaikkeen totuuteen, eikä vielä vähemmän puhuta siitä, että Pyhä Henki ilmoittaa synnin. Ihminen on nimittäin niin sokea itsessään, että me emme edes tunnista itsestämme sitä syntiä, mitä meissä on. Ellei Jumalan henki nimenomaan pyhän sanan kautta, niin ellei Jumalan henki itsessään ilmoita meille sitä. Vanhaan aikaan sitä kutsuttiin semmoiseksi hurskaaksi heräämiseksi uudestaan ja uudestaan, kun Pyhä Henki puhui ja kolkutti ihmisen sydämelle ja osoitti meille sen synnin. Siitä seuraa se, että siinä parannuksen paikalla ollessaan, niin sen ihmisen sydämelle Pyhä Henki edelleen alkaa kirkastaa jälleen Jumalan sanan kautta vanhurskauden, eli sen, että kun oikein murtuu siinä sen Jumalan sanan moukarin alle ja tulee asetetuksi Jeesuksen eteen, niin sitten huomaa senkin, että se sama sana alkaa puhua siitä, kuinka on armo niille, jotka ovat nöyrtyneet sen sanan alle. Se on sitä, että me löydämme Pyhän Hengen kirkastamana myöskin vanhurskauden, josta Luther aikoinaan sanoi, että se tulee uskosta lahjana Jeesuksen kautta. Ja sitä kautta me ymmärrämme myöskin, että torjuttuna nämä kaksi asiaa, siis toisin sanoen synti ja toisaalta vanhurskaus Jeesuksessa, torjuttuna näitä seuraa tuomio. Ja tämäkin on yksi asia, joka on kadoksissa meidän aikakaudestamme täysin. Ei tämän päivän kristillinenkään maailma halua kuulla sitä, että Jumala koskaan milloinkaan asettaa tämän maailman ja ihmiskunnan tuomiolle eteen.
itsensä. Eli toisin sanoen, että näistä armon päivistä on tehtävä tili. Oletteko ystävät ajatelleet ihan omakohtaisesti sitä, että ne päivät, jotka Jumala mittaa meille itse kullekin, eivät ole joku epämääräinen inhimillinen elämä vain, joka on se minun kädessäni oleva, josta minä päätän, mitä minä teen. Vaan se on aikaa. Itse asiassa tässä on hyvä esimerkki tässä minun selkäni takana. Siinä tikuttaa kello, jossa lukee armon aikaa. Armon aikaa. Siis se on sellaista aikaa, joka demonstroituu tässä minun selkäni takana minuutti minuutilta. Koko ajan menee, huomatteko, viisarit eteenpäin. Vaikka mitä tekisi, niin ei ne rupea menemään taaksepäin. Eikä ne pysähdy, älkää sanoko, että paitsi jos batteri loppuu. Mutta Jumalalta ei loppu batteri. Se kulkee koko ajan eteenpäin ja se tarkoittaa silloin sitä, että jokainen minuutti meille mitattua aikaa, josta me emme ennakkoon tiedä, paljonko sitä meille on mitattu, on aikaa, josta me kerran Jumalan kasvojen edessä joka ikinen omasta kohdastamme teemme tiliä, miten me sen käytimme. Ja se tilin tekeminen tarkoittaa ennen kaikkea silloin, huomatkaa sitä, ei lain alle murtumista, vaan sitä, että miten minä jälleen olen antanut sen Jumalan sanan tulla minua kohti, sen totuuden, josta alussa luin Jeesuksen sanoja. Miten minä olen antanut sen tulla minun sydäntäni kohti, kuinka olen antanut totuudessa tai jättänyt sen sivuun. Olenko antanut sen tehdä työtä sydämessäni ja muuttaa minua Kristuksen kuvan kaltaiseksi, vai olenko torjunut sen tähden, että vanhan ihmiseni sääliminen ja sen halujen ja metkujen mukaan eläminen oli minulle niin paljon rakkaampaa kuin se, että tulisin tuntemaan totuuden, jonka Jumalan poika puhuu, ja sen kautta todella tulisin vapaaksi. Tästä kaikesta me teemme kerran tiliä. Tänä päivänä on oikeastaan, no mä mietin, että miten mä sanani asettaisin, kun ajattelin sanoa, että tänä päivänä on niin kauan puhuttu hengestä, että tuntuu, että on oikein sellainen aikakausi, jossa kun ajatellaan kristillistä seurakuntaa kautta koko maailman, niin aika vähän puhutaan Jeesuksesta ja hyvin paljon puhutaan hengestä. Nyt sinä sanot, sen takia sanoin, että mietin, miten sanani asetan. Sanot varmasti, että mutta pyhä henki on se, joka perusti kristillisen seurakunnan. Kyllä, kyllä. Helluntaipäivänä, kun pyhä henki tuli. Mutta huomaa, niin kuin Sakari sanoi tuossa alussa, pyhä henki on lähetetty Kristusta kirkastamaan, häntä korottamaan. Jumalan sanaa siis, Jeesusta Kristusta. Mutta tänä päivänä ei puhuta siitä asiasta enää, siitä Jumalan totuudesta, jonka todellinen Jumalan pyhä henki, ja mä alleviivan sanan pyhä henki, tuo ihmisille. Siitä ei enää oikeastaan sillä tavoin puhuta, vaan tänään kun puhutaan hengestä, niin se on kokonansa erotettu sanasta. Ja Jumalan pyhää henkeä ei voi milloinkaan erottaa, sitä ei saa erottaa tästä sanasta. Nimittäin, jos se erotetaan, jos tämä sana pannaan sivuun ja aletaan sanoa, että nyt ollaan niin karismaattisessa aikakaudessa, että nyt puhutaan vain hengestä ja hengen ilmoituksista ja hengen lahjoista, kuulostaa hyvältä, mutta silloin valmistuu tie kaikenlaisille hengille, ja minä laitoin itselleni tänne lunttilappuun sanat, että ja niitä onkin paljon, ja koko ajan lisää tulee. Katsokaa, kun pyhä henki, siis se henki, mistä puhutaan, irrotetaan tästä sanasta, joka on se ainoa todellinen totuus, niin silloin ei ole mitään äärtä eikä laitaa sillä, että mikä on sitä todellista hengen toimintaa ja mikä on ihan suoraan, sallitteko minun sanovan, syvyydestä. Siis tänä päivänä, ja toivon, että mä loukkaan kenenkään tunteita, mutta tänä päivänä, kun katselee, mitä kristillisessä maailmassa, niin sanotussa kristillisessä maailmassa tapahtuu, niin se on jotain järkyttävää.
Se on jotakin järkyttävää. Joskus miettii mielessään, että ne ilmiöt, missä on menoa ja huutoa ja lihallista poveria. Minä sanon, että lihallista poveria sen takia, että enemmän se on todella huutoa, kun Pyhän Hengen ei tarvitse huutaa, hänellä on voimaa. Hän on katoamattoman totuuden ilmaisija. Niin se, mitä tässä ajassa tapahtuu, niin sen seurannaisena tapahtuu niin järkyttäviä asioita, siis niin kerta kaikkiaan, jos ajatellaan edelleen tätä sanaa, niin tämän pohjalla arvioituna niin hirmuista sekasortoista henkeä, että jos sitä arvioitaisiin tällä sanalla, niin heti sellainen, joka Jumalan sanan takaa sitä katsoo, niin näkisi, että tämä ei koskaan, ikinä, milloinkaan, ripauksellakaan ole Israelin pyhän eikä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen hengen mukaista. Tapahtukoon vaikka niin sanotusti ihmeitä. Kuultakoon sitä ilmoitusta, tehtäköön tätä, mutta jos se ei ole linjassa tämän sanan kanssa, se on syvyydestä. Kukas Jeesus sanoo tästä ajasta, jota me nyt elämme, lopun päivistä, monta tulee minun nimessäni, huomaa, monta tulee minun nimessäni ja he tekevät suuria ihmeitä, eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Missä sinä olet kuullut viime aikoina sanottavan, että se ei ole tae taivaan vapauttavasta totuudesta, että tämä tapahtuu yhtä ja toista. Saatanakin tekee yhdenlaisia ihmeitä. Jeesuksen nimessä voi tapahtua yhtä ja toista ja silti voidaan olla paikassa, josta Jeesus sanoi, viimeisenä päivänä tulee paljon, jotka vetoavat juuri näihin asioihin, mutta joille hän tulee sanomaan, minä en koskaan teitä tuntenut. En koskaan teitä tuntenut. Tiedättekö, ystävät, kun Jeesus on se Jumalan sana, niin häntä, hänen persoonansa, siis sitä poikaa, josta me luimme, että poika tekee todellisesti vapaaksi. Sitä poikaa ei voi irrottaa siitä, mikä hän on, eli hän on sana. Sitä ei voi irrottaa siitä ilmoituksesta, joka kerta kaikkiaan on pyhille annettu. Ja jos se siitä irrotetaan, silloin ollaan liukkaalla. Silloin ei olla enää Jumalan siunatun turvallisen totuuden piirissä, vaan silloin tapahtukoon kuinka suuria asioita tahansa. Silloin ollaan sellaisten henkien kanssa tekemisessä, jotka tulevat syvyydestä. Se on surullista sen tähden, että voi valtava miljoonittain, ystävät, miljoonittain ihmiskunnassa jopa kristityt rientävät tänä päivänä tällaisten ilmiöiden ja henkien perässä ja kadottavat sellaiset, jotka ovat joskus uskoon tulleet, kadottavat näiden nykyvirtausten vanavedessä sen totuuden, joka on Jeesuksessa. Ja kyllä minun ainakin sydäntä kylmää, oikeasti ystävät, sydäntä kylmää, kun ajattelee, että kuinka moni sellainen, joka on joskus tielle lähtenyt, oikeasti tielle lähtenyt, Jeesusta seuraamaan, on tänä päivänä lähtenyt seuraamaan kaikkea sitä, mikä on tämän ajan trendi. Katsokaa, kun se on ihmiselle niin luontaista mennä virran mukana, kun kaikki muutkin on vanhanaikaista sanoa, että niin, mutta kun täällä pyhässä sanassa sanotaan näin, älä nyt semmosia houri, kukaan nyt siitä, kun nyt tapahtuu tätä ja nyt tapahtuu tuota, sä oot vanhanaikainen. Kuule, minä sanon sinulle tänään yhden asian. Minä tiedän, ja mä toivon, että sinä arvioit jokainen meistä tänään, ennen kuin menet nukkumaan illalla, niin mietit tätä asiaa oikein totuudessa. Mutta minä sanon omasta puolestani sen, että minä olen päättänyt olla ihan autuasti vanhanaikainen, kunhan minä saan olla Jeesuksen seurassa ja kunhan saan olla sen sanan todella turva-aitauksessa, josta ei katoa ainoakaan piirto. Maailma voi kaatua,
ja se kaatuu eräänä päivänä. Kaikki muu lakoaa, sekin mikä on suurta tänä päivänä. Kuule, siitä ei jää, ei tomu hiukkasta jäljelle, kun Jeesus tulee. Mutta tämä ei katoa. Ja jos sitten on vähän aikaa vanhan aikana, niin souvot. Mitä sitten? Ei mitään väliä, koska se mikä taivaasta tulee, kuule ystävä, se kestää. Se kestää vielä iankaikkisesta iankaikkiseen ja sitä ei muuteta. Jos me emme siis halua sen turvamuurin, sen totuuden, josta Jeesus puhui, sen sisällä elää, niin emme tule enää synnin tuntoon, emme tule totuuden tuntoon, ei ole enää mitään todellista hätää, joten armostakin tulee sillä tiellä halpaa, koska parannusta ei tarvita. Eikö se ole ihmeellistä, kun nykyään kerrotaan niitä tilastoja, että 1 000 000 tuli uskoon siellä stadionilla ja 2 000 000 tuolla ja missä tuulee mistäkin suunnasta, niin oikeastaan koskaan, kun kerrotaan niistä ihmeistä ja muista, niin ikänä maailmassa ei kuule sanottavan niissä riennoissa, että ajatella siellä oli semmoset ja semmoset ihmiset, jotka tulivat sellaisen totuuden tuntoon, että niille tuli hätä sydämessä ja ne lankesivat ristin juurelle, niille tuli hätä sielusta. Ei vainenkaan, he vaan nostivat käden ja tulivat uskoon, niin kuin sanotaan. Mikä usko se sellainen on? Ystävät, ei ole olemassa mitään muuta uskoa kuin sitä uskoa, josta Raamattu kertoo, että se ajaa ihmisen paikalle, jossa ei voi päästä pakoon sitä totuutta, josta Jeesus sanoi, että kaikki muu on sitä valhetotuutta, joka jättää meidät synnin alle ja sidotuksi, mutta se totuus, joka kolahtaa sydämeen. Kyllä se tuntee, kun se kolahtaa sydämeen. Voi että, se käy kipiästi vanhaan ihmiseen, uudestaan ja uudestaan. Mutta se on se totuus, joka vapauttaa, ja se on se totuus, joka tekee armosta niin kalliin, ettei voi enää sanoa, että se armo levitetään kaiken synnin ja kääntymättömyyden päälle. Tämän päivän maailmassahan armo on sitä, että Jumala hyväksyy kaiken. Hänestä on tullut viimeisen sukupolven aikana sellainen tämän ajan opetuksen mukaan, että armo on sitä, että Jumala hyväksyy kaiken, mitä kulloinenkin uusi sukupolvi aina keksii, mitä milloinkin ihmiskunta haluaa. Mutta ei Raamattu niin opeta. Siellä sanotaan, että Jumala ei muutu. Hän on sama loppuun asti. Ja sen tähden hän pitää kiinni siitä, mikä on hänen totuutensa. Ja se totuus ajaa ihmisen sille paikalle, josta ei pääse. Se on niin kuin nurkkaan ajettu. Kuinka moni teistä muistaa semmoisen ajan vielä, kun koulussakin saattoi joutua nurkkaan, jos meni tunnilla häirittämään. Joo, muutamia on semmoisia, jotka on vielä vanhan ajan koulua käynyt. Kyllä mä muistan vielä kansakoulussa, nyt semmoistakaan enää on, mutta kansakoulu, kun oli ennen vanhaa, niin pojankoltiaiset ja joskus vissiin tytötkin, niin kun tuli vähän jotain pulistua tai jotakin, niin kyllä sitä äkkiä opettaja kopautti karttakepillä ja sanoi, että mies vähän tuonne nurkkaan miettimään tekosiasi. Siinä kun tuijotti 10-15 minuuttia sitä nurkkalautaa, niin kyllä ihmeellisesti kulkaa sitten taas istuttiin kädet ristissä pulpetilla ja oltiin niin kuin ei oltaiskaan. Mutta se on juuri sitä, että se on myöskin tavallaan arjen ja lasten maailman, nuorten maailman tasolle tuotua sellaista totuutta, joka ei ole sitä raamitonta, joka heitetään kaiken päälle. Katsokaapas nykyistä koululuokkaa, jossa opettaja saa henkensä kaupalla yrittää tehdä työtä, jos uskaltaa ja jaksaa. Samalla tavalla hengelliseen maailmaan on tullut se, että ei ole enää sitä suojelevaa todellista totuutta, joka tekisi armostakin kallista armoa, niin että muuten, että uskova ihminenkin osaa pitää sen todella arvokkaana asiana. Tämänkin sä voisit kysyä tänä iltana itseltäsi, että onko armo Jeesuksessa, Kristuksessa minulle jotakin sellaista, jota kannan niin kuin suurta aarretta sisimmässäni,
Vai onko se minulle sellaista, että no meni taas vähän pieleen, antaa mennä. No, arvo peittää kaiken. No en nyt ole tästä sen kummemmaksi tullut. Tiedättekö, mua ärsyttää joskus itsessäni ja muissa tässä ajassa, kun ihmisillä on tullut semmoinen oikein tapa sanoa, että no en mä ole tästä miksikään tullut, enkä mä tästä tulekaan tämän kummemmaksi. No, kyllä me tiedämme sen, että se on taistelua, mutta joskus siihen sisältyy, ja aika usein, se ajatus, että en minä yritäkään tulla miksikään. Olen antanut vallan sille, että saan olla vanhan ihmiseni metkujen mukainen, mutta Raamattu opettaa, että Jumalan tahto on myös meidän pyhityksemme se, että hänen sanansa ja henkensä saa muuttaa meitä. Ja kun se muuttaa, niin tiedättekö, paha siinä on pysyä aina samanlaisena. Meidät on kutsuttu kasvamaan Kristuksessa. Raamattu sanoo, että jos me olemme hänet päällemme pukeneet, niin meidän tulee vaeltaa hänessä. Kuinka sä voit vaeltaa Kristuksessa, jos aina menee sukset ristiin? Me yritämme ojentaa elämää vanhan ihmisen metkujen mukaan ja Jeesus ojentaa elämää isän tahdon mukaan. Sä ymmärrät, että ei siitä tule pitemmän päälle mitään. Tämä totuus, joka ihmisen sydäntä kohti käy, se on se totuus ja vain se, joka tekee vapaaksi. Tessalonikalaiskirjeessä Paavali puhuu eräästä tärkeästä asiasta. Muistatte varmaan, että molemmat tessalonikalaiskirjeet on sellaisia, joissa Paavali puhuu Jeesuksen tulosta ja mikä vielä ihmeellisempää, seurakunnan ylösotosta. Ihan asia. Ja kun Paavali puhuu näistä asioista, niin siellä vilahtaa sitten semmoinenkin asia, että hän puhuu, että lopun aikoina, siis näinä päivinä, joita me parhaillaan nyt elämme, niin tapahtuu sellainenkin järkyttävä asia, ja voi kuulkaa miten tosi se on tänä päivänä, että Jumala itse lähettää heille väkevän eksytyksen. Siis Jumala lähettää ihmisille väkevän eksytyksen. Minkä tähden? Sen tähden, että he eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen. Kuulkaa. Minä olen usein ajatellut tässä näinä aikoina, joita nyt elämme, että kyllä usein tämä tessalonikalaiskirjeen kohta tulee mieleen. Noin kuin on, että me olemme jo nyt näkemässä aika vahvastikin vähintään alkumaininkeja siitä. Ja varmasti vielä sitten se tulee syvenemään. Ja varmaan sen todellisen Karitsan Morsiamen kotikutsun jälkeen niin ihan lopullisesti eksyttää jäljelle jäävän ihmiskunnan. Tai ajatelkaa, Jumala lähettää. Siis ikään kuin hän, joka tuntee sydämet, hän sallii ihmisten eksyvän sen tähden, että he eivät omaksi hyödytyksekseen ottaneet vastaan sitä totuutta, jonka Jumala rakkaasta isän sydämestään lähetti. Tänä päivänä, kun me olemme vielä esimerkiksi nyt tässä, voi että Jumala saisi tämänkin asian meidän sydämillemme laskea niin, että me ymmärtäisimme sen, että kun me saamme olla tässä, isän kasvojen edessä, se on kuulkaa armoa, että me saamme vielä kuunnella hänen ääntään sanasta ja saamme vielä olla rukouksessa hänen edessään. Vielä saamme tulla hänen eteensä sellaisena kuin olemme hänen tutkittavakseen, että me emme tulisi sille paikalle, josta Paavali kirjoitti, ettei Jumala koskaan meille lähettäisi eksytystä sen tähden, että hylkäsimme totuuden, joka rakkaudessa lähetettiin. Se totuushan on Jeesus, niin kuin me tiedämme. Sä muistat Pilatuksen, joka oli sillä paikalla, jossa Jeesus tuotiin hänen eteensä. Ja tämmöinen on ihminen. Pilatuskin oli etsivinään totuutta ja sanoi niin, mikähän se on se totuus. Ja totuus seisoi hänen edessään. Totuus Jeesuksen persoonassa seisoi Pilatuksen edessä ja Pilatus sanoi, mikä mahtaa olla totuus, että sen voisi toteuttaa. Katsokaa, silloin kun ihminen ei halua kuulemalla kuulla, niin silloin hän rupeaa venkoilemaan ja sanoo, että kun vaan tietäisi, mikä on totuus. Kyllä me tiedämme, jos me haluamme. Ja jos emme tiedä, me voimme sanoa, isä, mikä on totuus. Hän näyttää sen meille. Mutta meissä on niin sitkeästi se, että me
me sanomme, että voi kun me emme tiedä, mikä on tässä ja tässä asiassa totuus. Ja silloin me tiedämme jo sen, että itse asiassa vanha ihmisemme on jo tiensä valinnut, se haluaa olla tietensä tietämättä, koska silloin voi aina sanoa, että kyllähän mä, mutta kun mä en tiedä. Kyllä sä tiedät, jos haluat. On täällä sanottu, joka asiasta, tässä kirjassa, joka asiassa. Ja jos sitten vielä joku sanoo, että niin kun mä en tiedä, missä kohdassa se on, no anokaa, niin teille annetaan sitten, me voimme sanoa, että isä, mulla on tällainen asia, mä en tiedä, mikä tämän asian kohdalla on totuus. Niin kyllä niin on, että meillä on puhuva Jumala, joka tavalla tai toisella aivan taatusti johdattaa niin, että se totuus juuri tulee. Tuleeko se jonkun sisaren tai veljen kautta vai löytyykö se omasta Raamatusta sattumoisin. Mutta se totuus tulee sinun eteesi. Se annetaan sinulle. Sinä saat siihen vastauksen, koska Jumala ei halua, että kukaan eksyisi. Mutta hän ei tee sitä päätöstä meidän puolestamme. Meillä on annettu valinnan mahdollisuus. Raamattu kehoittaa meitä totuutta noudattaen rakkaudessa vaeltamaan. Meidän aikamme puhuu rakkaudesta ja Jumala on totisesti rakkaus, mutta meidän aikamme puhuu rakkaudesta ilman totuutta. Raamattu puhuu rakkaudesta yhdistettynä totuuteen. Totuutta noudattaen rakkaudessa. Aina sanotaan, että se Jumalan totuus, jos siitä nyt puhutaan, niin mihinkä se jää se armo ja rakkaus. Voi kuule, niin kuin Jeesuksessa oli molemmat nämä puolet. Hän oli täynnä isän totuutta ja kuitenkin hän oli myöskin täynnä armoa. Kyllä se meidänkin kohdallemme löytyy se tasapaino, jos me haluamme. Mutta rakkautta ei saa ottaa käyttöön villisti ilman totuutta, koska silloin siitä tulee juuri sitä, joka peittää kaiken sen lian ja törryn meidän elämästämme, mikä pitäisi puhdistaa Jeesuksen verellä ja totuuden sanalla. Se peittää sen halvalla armolla. Sitä ei saa olla. Sielun vihollinen ei pysy totuudessa. Siellä sanotaan Jeesuksen sanoina sanassa sillä tavalla, että saatana on valhettelija alusta asti ja totuudessa hän ei pysy. Sitä totuutta hänessä ei ole. Ja sen tähden myöskään kaikissa tämänkin ajan villihengissä ei myöskään ole totuutta. Sen tähden se on niin petollista. Minä vielä sanon, ystävät, muistetaan se mitä Jeesus sanoi. Orja ei pysy talossa iäti, poika pysyy iäti. Jos siis poika tekee teidät vapaiksi, niin te tulette todellisesti vapaiksi. Kun tässä alussa on kuultu jo siitä, että me saamme ajatella tämänkin päivän oikeasti Raamatun sanan mukaan, saamme ajatella, että todella, ja se on niin, Jeesus on tässä huoneessa meidän keskellämme. Hän on todellisesti läsnä, ystävät. Jeesus on tässä tänään. Tämä totuus isolla teillä. Hän on tässä huoneessa, tiedätkö mitä varten, koska hän niin rakasti meitä, että hän haluaa, että me olemme vapaita Jumalan lapsia. Ja sen tähden Jeesus kutsuu meitä tänäänkin olemaan hänen sanansa edessä, olemaan hänen tutkittavanaan ja hänen armahtavanaan sen sanan kautta. Ja kun me tulemme yhteisissä hetkissämme häntä kohtaamaan, niin siinä Jeesus hoitaa meitä, mutta oi, älkäämme paetko hänen edestään. Kun te tulette tuntemaan sen totuuden, se tekee vapaiksi. Poika tekee meidät todellisesti vapaiksi.